MCFinnal Finland Toms Club on itse Suomen, ä, olisiko toiseksi vanhin ä, yhtäjaksoisesti ollut edelleen olemassa oleva äh, HLBT-järjestö. Se on tämä, mikä Tomma leffassa kerrotaan, että, että perustettiin ä, niinku poikien kanssa prätkäkerho ilman prätkiä. Eli se on nimenomaan ä, homo homofetissi miesten perustama kerho. Ä, ja tota, vuonna 1976 perustettu, eli tosissaankin hyvin, hyvin vanha Suomen HLBT-järjestöjen mittakaavassa. Ja tota, äh, järjestö toimi pitkään hyvin, hyvin pienellä liekillä, mutta nyt 2000 äh, luvun myötä niin, niin on sitten, äh, bileet on, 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 suurentuneet ja toisaalta myös seksuaalisuus on poistunut sairausluokituksesta. Eli, eli tämmöiset teot on aiheuttanut sen, että nyt on ehkä tullut enemmän esille. Ja sen takia tota, äh, Fetissiyshän liittyy paljon estetiikkaan, se ei välttämättä ole pelkkää visuaalisuutta, se voi myös olla niin kuin hajua, niin kuin ääntä, vaikka nahan ääntä tai jotain tämmöisiä fyysisiä tuntemuksia, mutta se on joka tapauksessa estetiikkaa, oli se sitten hajua tai, tai visuaalisuutta, niin kenrestä löytyy paljon visuaalisen taiteen osaajia, siis ihan, ihan globaalisti, kansainvälisesti, niin kuin... Niin kuin kuvataiteen ja toisaalta muodin puolelta, musiikin puolelta, valokuvauksesta. Suomessa ehkä suurin nimi, nimi on tosissaan Tom Finland, eli Touko Laaksonen, mikä, minkä nimi myös löytyy tästä MSC Finland Tom's Club ihan kerran nimestä. Ja, ja tota, sitten on esimerkiksi Leeku, Leeku Kimmel, joka, joka, oli aikoinaan ihan, ihan, ihan kuuluisa sarjakuvapiirtäjä. En muista mihin kaikkiin hoklehteen ja, ja mitä kaikkea silloin aikoinaan oli, niin, niin, niin teki, teki nyt Mikko Karekivi on, on, on näitä tota uudempia tekijöitä, jotka nyt on genressä mukana. että Hyvin paljon monenlaista löytyy. Mutta nämä on nyt ehkä nämä kolme päätyyppiä, koska pitää jostain vähän valita, jotka tuodaan nyt tässä näyttelyssä esille. ennen vanhaan, kun oli oli tota vähän äh, erityyppistä tämä tiedon jakaminen, eli oli puhelinnumeroja postilokeroja ja sitä kautta asiat eteni, äh, niin tota, äh, äh, fyysinen painotuote oli se ainoa keino ylläpitää äh, ihmisiin yhteyksiä ja, ja kirjeitä kulki ja postimerkkejä postimerkkikustannukset oli oli valtavan kokoisia kerholla niin tota, prätkäposti oli ihan, ihan, alusta saakka, jopa ennen, ennen niin kuin omaa kerhotilaakin, on ollut useampi eri kerhotila, niin, tota, niin se keskeinen tiedon jakamisväline. Ja, ja tota, prätkäposteja, niissä nimenomaan rupesi tulemaan esille tämä, tämä kerhon äh, tekijöiden niin kuin, ammattitaito ja, ja sieltä löytyi to, tosi monenlaista niin kuin graafisen alan ja, ja kuvataiteen ammattilaista kirjoittajaa ja muuta ja osa noista prätkäposteista on hyvinkin että ne on melkein tämmöisiä pienoisromaaneja niin kuin, niin kuin sen ajankohdan uh, tapahtumista. Samalla uh, Genre on aina, koska porukat on niin pienet, niin on aina paljon matkustettu. Ää, ää, matkustaminen on ollut hyvin luokkakysymys vielä vielä 30 vuotta sitten, jos edelleenkin niin kuin, niin kuin ihan, ihan köyhin kansansa ei, ei sillä tavalla matkusta kuin rikkaammat, mutta että ne matkustamisen hinnat olivat isommat. Niin se, että, että sitä tietoa kun joku kävi jossain, niin sitä jaettiin kaikille, että minkälaista oli Berliinissä, minkälaista oli, oli Lontoossa tai Losissa. Ää, ja, ja siihen tämä prätkäposti oli hirveän tärkeä. Samalla, koska kerho on aina ollut siis sekä pieni, mutta, mutta niin kuin verkostot ovat olleet laajat ja kansainväliset, niin prätkäposteihin aina tehtiin sellainen englanninkielinen sivu, jossa, joka, joka sitten että kun sitä prätkäpostia lähetettiin ulkomaille, niin, niin että sitten tuli tavallaan tietoa, mitä Suomessa tapahtuu, niin, niin semmoista informaatiota. Tekijöistä on, on mahdoton sanoa ketä kaikkia, mutta siis hyvin paljon on, on, ja hyvin keskeisiä tekijöitä, ja tämä on vielä semmoinen tutkimuksen alla oleva asia. Prätkäpostithan on ö, ö, luokiteltu on johtuen kerho, kerhon luonteesta ja johtuen, että vielä kymmenen vuotta sitten niin, niin tämä oli, fetisseksuaalisuus oli sairaus, niin, niin nämä on kerhon jäsenten integriteetin ja, ja yksityisyyden suojan vuoksi nimetty salaisiksi 50, 50 vuodeksi nämä materiaalit. Eli koska Suomessa on tämä ensipaino-oikeus oikeus, oikeus tota, kansalliskirjastolla, niin ne sitten vuonna niin kuin viiden vuoden kuluttua rupeavat ensimmäiset sieltä sitten tulemaan, vapautumaan sitten tutkijoille käyttöön ja varmaan siinä vaiheessa myös MSC, MSC on omia projekteja sitä, että, että miten paljon niitä tuodaan esille ja, ja ruvetaan käymään sitä vanhaa, vanhaa sitten pohjaa läpi. Mutta että maailma on muuttunut paljon ja, ja sieltä varmaan löytyy, noita kun rupeaa katsomaan ja käy läpi, niin löytyy vaikka mitä kiinnostavaa. Tommo Finlandia on esitetty paljon ja itse käytän sellaista kuin vanilja-apropriaatio. Eli tavallaan se, että otetaan joku fetissiyhteisöön kuuluva asia tai apropriaatio nyt yleisesti ottaen on se, että otetaan joku vaikka Intiaanien höyhenpäähinen ja viedään se täysin muualle ja jopa sitä kautta halvennetaan ja alistetaan sitä yhteisöä, jota otetaan jotain. Ja hyvin paljon Tommo Finlandin kuvien katsomiseen on liittynyt tämän tyyppisiä rakenteita. eli tuossa, joitain vuosia sitten, kun oli tämä isompi Tommo Finland kiima oikein, että oli postimerkit ja kaikki, ja sitten oli näyttelyitä. Koska teokset on kuitenkin tehty yhteisöstä ja, ja yhteisön jäsenistä, ja siellä on tosi monia rankkakin tarinoita niissä taustalla, ja AIDSin kuolleita, entisiä kavereita ja kumppaneita, niin ne on aina MSC-jäsenille hirveän niin kuin tavallaan hiljentymisen ja pyhän kohtaamisen paikka, kun niiden teosten äärelle tullaan kun taas jotkut toiset tulee niiden äärelle nauramaan ja osoittelemaan ja hihittämään ja käymään läpi ehkä jotain omaa niin kuin, niin kuin seksuaalista epämukavuutta. Ja nämä on sen tyyppisiä kysymyksiä, mitä toivoo, että ihmiset niin kuin kävis läpi tullessaan tähän näyttelyyn hahmottaa sitä, että miten, miten niin kuin toisten, toisten, tavallaan semmoinen identiteetti, että vaikka se on itselle tunnistamatonta, niin silti sen äärellä voi olla sitä kunnioittain. Ja tota, sen takia tähän on tuotu nimenomaan tämmöistä kolme teosta ja niistä tämmöistä vähän sarjaa, koska, koska tota, teoksia tehtiin vielä, toi, toi vanhan kauden tapa tehdä, taidetta, että ei, ei digitaalisesti käsitelty, vaan ihan fyysisesti leikeltiin ja, ja, käytettiin koppalakkia ja kokardia ja mitä kaikkia paloista tehtiin, niin, niin nimenomaan sitä prosessia halunnut tuoda esille ja sitä tavallaan niin kuin yhteisölle teon prosessia, eli nimenomaan, että Tomppa teki ilmaiseksi MSClle noita, tota, noita julisteita, ja kyse ei ollut siitä, että, että suuri kansainvälinen taiteilija tekee ilmaiseksi, vaan niin yhteisössä toimitaan, puhutaan tämmöistä Brotherhood-hengestä, joka, joka fetissiyhteisössä on sisällä, äh, homo ja sen takia nämä teokset on nimenomaan hänen, niin kuin meidän jäsenistä meille tehtyjä teoksia. Leekun on, on, on sellainen, mitä, mitä, pitäisi enemmänkin nostaa esille ja tuohon, tuohon tulla, tuodaan ja, ja, kootaan tämmöinen kokoelma hänen, hänen aihioitaan ja, ja tota, tämmöisestä mapista, joka on löytynyt varastosta, niin siinä olevia hänen, hänen erilaisia, erilaisia, hahmoja ja hahmotelmia. ja nimenomaan tavallaan siinä, siinä Leekun hahmojen tekemisessä niissä on enemmän semmoista humori, hauskuutta, ne on karikatyyrimäisempiä. Mutta samalla niissä, niissä teoksissa, kun niitä katsoo tarkemmin, niin huomaa sen niin hänen, hänen fetissiytensä ja hänen kiihotuksen kohteensa, vaikka just niin kumin tai nahan kiilto, että miten hän korjaus lakalla tavallaan, että, tekee niistä jopa niin kuin vaaleampia kuin mitä, mitä se niin kuin tavallaan taustapaperi on, niin tavallaan se tämmöisillä pienillä korostuksilla niin näkee sen, että miten tärkeitä tietynlaiset yksityiskohdat hänelle on, vaikka näiden hahmot onkin tosi karikatyyrimäisiä ja ne tilanteet on viety semmoiseen hauskuuden ja, ja naurettavuuden suuntaan. Tervetuloa MSC 45-vuotisnäyttelijä.